riittää jo toi. Mä en niele vielä yhdenkin noita homeisia ällöttäviä keksejä, niin... Olen ratkaissut tyttärenne naimaongelman. Naimaongelmaa! Sulttaani valitsee hänelle miehen. Jasmin ne vihasi ehdotuksiani. Kuinka voin valita vihatun miehen? Älkää surko, herrani. Tämä jatkuu vielä. Vivaa prinssiä löydy. Prinsessan täytyy naida tuolloin. Luulin, että lain mukaan vai prinssi voi naida prinsessan. Ole varma. Ole huoleti. Kaikki on vielä hyvin. Kaikki on vielä hyvin. Prinsessa tulee minulle. Prinsessa. Amigo. Amra velonas, snirpadianiovi, snirpiavakum, jallasten dilul. Oh, tässä keksi, jättilettu. Prinssiä. Kappas vain. Mutta ehkä mä saan esittää ratkaisun tälle ongelmallenne. Juuri te eikä kukaan muu. Prinsessa tulee minulle. Prinsessa. Oh, mitä? Jafar? Olet siis... Määräävä prinsessa nyt minulle. Olen määräävä prinsessan pois. Niin, ihanat lelut.